my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love me too. Put your lips next to mine, dear. Won't you kiss me once, baby? Just a kiss goodnight, maybe. You and I will fall in love. You and I will fall in love. People shoulder. Nyt me katsomme Lumiärin veljesten elokuvaa Kuuraketti. Hetkinen. Ei, tää onkin heidän ensimmäinen elokuvansa. Korkatkaapas nyt vähän tänne päin. Ihanaa. Mistä se Robert Pattinson ja kaikki romantiikka? Aina hirveetä romantiikka lässitystä ja Robert Pattinson ja Zac Efronin lettiä. Hei, tuheessa hiuksissa ei oo mitään vikaa. Kato nyt Jesseäkin. Kauheita Bieber-kopioita. Romanttisissa komedioissa tuuheita hiuksia. Romanttisissa komedioissa niinku... Ei, mutta kaikilla menee tosi hyvin. No ei, niin, mutta se masentaa ihan törkeästi. Onko se kiva katsoa sellaista? Niin sä näkee, että on joku elämä, niinku ikään kuin... Elämä on tärkeä elää! Kuulkaas nyt hyvän astreitut. Jos te viidettä kertaa olette käymässä tätä kurssia, niin sopis nyt vaan piirtovarjostaa, jotta pääsisi täältä lävitse. Muuten sitä valkoista lakkia ei tule. Mutta siivousvuoron mä voin kyllä jakaa teille tänään jo. Kiitti. Mä voin eikä sitä. Ene, sä oot valmi. No mutta sehän on hyvä. Tehdään teille tilaa, että pääsitte työskentelemään kunnolla. No niin, roskat tulee tonne ja sitten tästä vaan lähette täältä nurkasta. Toinen katsoo listasta, että ihmiset on lähtenyt koulusta ja sitten toinen klaraa ja heittää roskiin ne, jotka on lähteneet koulusta pois. Eikö ole hyvä? Selkeä homma. Tää on. Hei, tässä on joku lamppu. Joo.
Tässä on jotain tekstiäkin. Jos mä hierosin tätä, niin näkyisiköhän se paremmin. Voisi koittaa. Minä olen Lyseon henki. Kiitos, että vapautitte minut. Minä voin täyttää mitkä tahansa toiveen. 3 toivetta. No tietenkin on muutama, mutta ensinnäkin minä en voi vapauttaa teitä Pilsa kakkoselta. Enkä kykene taikomaan takaisin kuvistöitänne. Se on mahdotonta. Nyt minä teen. Haluaisin pyytää graafista laskinta. Helppo juttu. Saamasi pitää. Nyt mulla on kaikki valta maailmassa. Mä voin piirtää paraapeli yhdellä napin painalluksella. Kaikki tietää, että se vaihtui symboliseksi laskimeksi tänä vuonna. Ei! Musta ei kyllä tuu tollasta luuseria isona. Musta tulee tähti! Voi kun meidän elämät ois kuin elokuvista. No, saamasi pitää. Tiedätkö mitä, Lotte? Olet vain yksin.